Yllätys! Jihaa! Mikä helvetti tämä on? No se on sun uusi robotti. Ajattelin, että sä kaipaisit vähän apua, kun mä oon täällä kaukana. Se näyttääkin ihan sulta. Anko mä arvaan? Ootko saanut taas jatkopestin sieltä? No, Lotta, hei, oota. Älä mene. Sä et vastaa mun puheluihin. Mä en jaksa enää puheluita. Sä et oo ollut täällä. Tää on ollut. Tässä on nyt käynyt tälleen. Hei Lotta. Lotta, tajuuks sä nyt, että mä en oo tossa? Se on niinku kone. Niinku kahvinkeitin. No hei, mullakin jotain tunnustettavaa. Jenni. Toi näyttää aivan multa. Helvettiä. Mistä sä luulet kaikki on? Aivan kyllä.